Tässä nyt pitäisi oikein toimia. Vaikka onneksi sä et myynytkään Jannelle sitä alkoholia, niin joku muu kauppa kuitenkin astuu siihen ansaan. Ja sitten Janne ostaa kaljaa koko kaveriporukan. No eiköhän tää tilanne olisi tullut meille eteen ennemmin tai myöhemmin. No mieluummin paljon myöhemmin. Siru on aivan liian nuori juopottelemaan. Epäilemättä Talekin on menossa mukaan sinne keikalle. Pitääkin soittaa Sepolle ja varoittaa sitä nuorison tekemisistä. No etä sä nyt voi syytellä niitä, jos ei ole mitään todisteita. Eikä tässä auta muu kuin kieltää Sirua menemästä sinne Hevarin-rokkarin keikalle. No et voi olla tosissas. Sä oot varsinainen tiukkapipo. Mutta eikö me voitais viettää ihan sellainen mukava ja rauhallinen koti-ilta, niin kuin alun perin suunniteltiin? No joo, tosi mukava ilta siitä tulisikin, kun kiree teini nakkelisi meille koko illan niskoja. Ei me voida estää Sirua menemästä, kun kerran annettu sen lupa. Lupa. Siis jotenkin tähän asiaan on reagoitava. No, mitäs mentäis itse sinne paikan päälle? En näkisi sitten mitään syytä huoleen. No just joo, niin. Siitähän se Siru vasta riemastus, kun vanhukset seuraa se tekemisiin. No ei kun minä tietysti Sirulta salaa. No kyllähän ne nyt meikäläiset sieltä Damdamin nuorison keskeltä huomaa. Jos et satu muistamaan, niin mä oon aika mestari naamioitumaan. Sä sait ne! Se oli helppo homma. Missä mun siiderit on? Se joudut nyt kyllä tyytymään bisseen. Sieltä oli kaikki muu loppu. Pääasiat on jotain. Eiks kukaan epäillyt sua alaikäiseksi? Mä kävelin kauppaa sisällä, noin viinat tiski eikä myyjä edes kysynyt papereita. Sä oot niin paras. Jatkos mä voin käydä hakemassa meille viikonloppuisia ne juomat. Nyt kun tietää mistä irtoa ilman ikää. Tästä tilasta tulee täydellinen. Mun ekat kännit ja vielä Jimi Konstanttinen seurassa. Sä siis haluat, että mä oon sun tyttöystävä? No jos se millään sopii sulle. Niin ja mä voisin tulla sinne Jimin keikalle. Miksi? No Iidan takia tietenkin. Jos kaikki menee niin kuin mä kelasin, niin Iida tulee susti mustasukkaseksi. Ja samalla mä pääsen mun homomaineesta eroon. Ai jaa. No eikö se ole mahtava idea? 2 kärpästä yhdellä iskulla. Mut eihän Iida nykyään edes moikkaa sua. Mutta ei se ole myöskään kertonut Jannelle mun tunnustuksesta. Muutenhan mä olisin saanut aika pahasti jo lättyä. Tsemi sit vaan. Taas kerran. Yeah! Konsertti ei ole näköjään vielä alkanut. Näkyykö Siru missään? Turha supista enää, mä heräsin jo. Sori, me tässä vähän hiipparoidaan. Me tultiin katsoa yhden teini-ikäisen tytön perään. Joo, se on tulossa katsoa tän illan konserttia. Me tultiin katsoa, ettei se saa mitään epämääräisiä vaikutteita. No sehän nyt on ihan hirveetä. Nykyajan nuorisoidolit, nää on rellestä ja rällää ihan mitä sattuu. Toivotaan, että tän illan esiintyjä on vähän vastuullisempi tapaus. Mut painakaa ihmeessä puuta, niin raapastaa tästä pari märkää. Raapasta märkää vai? Olutta. Joo. Istukaa alas. Kiitos, voidaan me nyt. Jos odotetaan, jos ottaa. Leidille. Hyvä herra. Thanks. Hyvä. Näin. Cheers. Kippis. Älkön kölä. Onkohan tää valeseurustelu ihan surkea idea? Siis miksei Iidan kaltainen missi tulisi meistä mustasukkaseksi? Anteeksi, en mä sitä noin tarkoittanut. Ihan sama. Vedetään tää nyt kunnian loppuun. Ei sulla mitään menetettävääkään. Hetkonen. Onkohan mä missannut jotain? Siru ja me seurustellaan. Kuule täällä, ei se tee susta heteroa, että sä esität, että sä oot muijan kanssa. En mä sua tässä yritä vakuuttaakaan. Joo. Haluatteko te missään? Mulla on Jemma tuolla. Ei kiitti. Jimi, moi. Maida. Saitinko mä nimmarin? No totta kai. Kynä. Joo. Näin. Ole hyvä. Kiitti. Sä oot ihana. Ite oot ihana. Hei, pidä hauska ilta. Ei oo todellista miten leuhka jätkä. No älä vaan. Karsee töhry. Eihän tosta saisi mitään selvää.
kännissä olisi siistiä. Mulla on samanlainen olo kuin muutenkin. No juo lisää. Mä oon ainakin vetänyt sen verran, että alkaa vähän jalois heilumaan. En mä viitti, kun Imin keikka alkaa kohta. Mä haluan eturiviin. No on sullakin pakkomieltä. Moro. Näit sä miten kännis Janne oli? No ihan sama. Ida ei edes viittinyt kattoo meitä päin. Mitä? Naurat sä mulle? Janne vetää alkoholiton pissee. Ei ihme, ettei siltä kysytty papereita. Mut sehän oli ihan jurris. Se on feikannut koko ajan. Mikä pelle? Hei, kiitti, et otit mut messiin. Sä oot ainoa fiksu tyyppi täällä. We can sleep when we're dead. 'Cause tonight we'll go from party to party and spend all our money. 'Cause we're not gonna live forever. Not gonna live forever. Wow! Yes! Hei, jäbä, hei, sä soitat tosi hyvin. Oot sä koskaan ajatellut ruveta soittaa niinku ihan oikeassa bändissä? Kyllä se kieltämättä on käynyt mielessä. Nää Sirus on tuolla tiskillä. Mitä? Eikä se ole omalassa. Ja siellä on limu tossa ja Talella on kanssa. Toivottavasti ei ole mitään rommia seassa. Jimmy, siellä on hyvin porukkaa. Ai jää. Voit aloittaa kun haluat. Se on showtime nyt. Showtime nyt. Ketäs te oot? Mä olen ton Jimmy vanhemmat. Joo, mä oon Mato Father. Father. Siis, oot sä tän enää pääesiintyjä? Tuu tsiikaa keikkaa, faija. Ja mutsi kanssa. Mä pettyn, jos te ette tuu. We can sleep when we're dead. 'Cause tonight we'll go from party to party and spend all our money. 'Cause we're not gonna live forever. And tonight we'll go from party to party. Just forget about sleeping. 'Cause we're not gonna live forever. Tonight we'll go from party to party and spend all our money. 'Cause we're not gonna live forever. Tonight we'll go from party to party. Just forget about sleeping. 'Cause we're not gonna live forever. We're not gonna live forever. Alright, kiitos, hyvät naiset ja herrat! Vielä pieni ilmoitusasia ennen seuraavaa biisiä. Jos täällä on jossain sinun-niminen pieni Pirkko, niin paras mennä nyt piiloon, koska sun mutsi ja faija chiigaa sua tuolta väkkärin ovelta. Mitä te täällä teette? Tuolla siis ihme naamiaisasuus. Vähänkö noloo? Me tultiin vaan tarkistaa, että sä et oo humala. Ite oot. Alright, hyvät naiset ja herrat! Kuka haluaa tulla seuraavan biisin aikana lavalle tanssimaan, hä? Alright, siinä eturivissä, joka pistää minut nimmaria. Tervetuloa, come on! Here we go! She paints her smile. She paints her eyes black. Little Miss Punk. She got a tattoo on her back. Kiitti keikasta. Sä oot mahtava. Mitä oot mahtava? Sä oot kova tuttu tanssia. Tanssi on mun harrastus. Mä oon kilpaillutkin. Ja jos te joskus tarvitte musavideolle tanssia, niin mä voisin tulla. Hei, täytyy pitää mielessä. Mistäs tuolla on yhteystietos, niin voidaan olla koodissa, jos tässä on sen. Jätä mun muija rauhaa. Hei, chill bro. Janne, lopeta! Ira ja Janne on vissiin yhtä sekaisin kuin Isma ja Liisa. Aikanaan vetänyt sitä Janne alkoholiton terikosolutta. Onneksi sä oot täällä. Mä en ois muuten kestänyt. No,
Sä autot mua unohtaa Iidaa. Se on mun vuoro ottaa sun unohtaa Isma ja Liisa. Mikä sulla on ongelma? Anna olla viimeinen kerta, kun käyt me esiintyi käsiksi. Mä en lupaa mitään ennen kuin tää meidän rock-tähti lupaa pysyä erossa mun muijasta. Hei, mä tulin tänne vetää shown enkä poka muihin. Muuten vaan pystyisit mun muija lavalle heilumaan. Ja houkuttelet bäkkärille. Sun pitäisi olla ylpeä, että sun böönässä on kova tyttö tanssi. Sä olet varmaan tietää, missä muussakin se on hyvä, vai miksi sä pystyt puhelinnumeroon? Sori kun mä pussasin. Mutta ei kai se niin kauheeta olla. Et sä nyt tajua, ettei meidän tarvi enää esitellä seurustellaan. Iida kuolaa sitä popparia ja Janne juoksee mustasukkaisena perässä. Mä yritin vaan auttaa sua. Enkä mä vapaaehtoisesti sua lähentelis. No, unoha koko juttu. Niihin 2 friikkiin mä uhraan enää ajatustakaan. Janne! Paljon siistiimpää olla sunkaan. Ihan sairaan hauskaa. Keskutte varmaan kimpas siitä, kuka pokaa nuorman Missu. Nyt alkaa oikeesti menee, aika överiksi. Kyllä mä naan sun läpi. Ja sä mietit tulos. Kiitos käynnistä. Penas vähän. No mitä nyt? Sun käytös oli tänään tosi perseestä. Voi kyynel. Korjaa asentees. Sä et oo käydä uhkailemaan dami-esiintyjiin. Etkä kyllä ketään muutakaan. Tajut sä, että sä nolasit mut täysin? Sitä paitsi mä oisin voinut päästä Jimin musavideoon. Mä olin kännissä ja se jätkä saa mut kilahtamaan. Kännissä? Mistä sä alaikäinen viinaa sait? Mä en sulla ainakaan myynyt. Mulla on omat bisset messissä. Hei, turha rupee Jannelle saarnaa. Se on vaan alkoholitot pisse. Ja vessa on muuten täynnä niitä tölkkäitä. Kansi ehkä käydä kattoo. No, mitäs tykkäsit eilisestä keikasta? Joo, olihan se. Vähän liian hevyä menoa meikäläisille. Tulitko sä hakee Jannelle darralimu? Mä tajun, miten joku voi olla niin tyhmä, että ostaa alkoholiton pisseä. Janne ilmeisesti osaa edes lukea. Ja sit se vielä yritti laittaa kännin piikkiin sitä idioottimaista käytöstään. Jannella on varmaan ihan hirveä morkkis. En tiedä, eikä kiinnosta. Kaikki oli paljon yksinkertaisempaa aina kuin ollut seukkaa. Kantsi sunkin miettiä pari kertaa ennen kuin lankeet siihen siruun. Äläkä vaan väitä, että et sä oot tajunnut. Se roikku sussa eilenkin kuin joku pussirotta. Ja onhan se ihan selvästi katsellut sua jonkun aikaa. Onko? Sitä paitsi, eikä se nyt pyöristä se homoistavan tirkistelijän kanssa, jos ei sillä olisi tunteita sulla. Tuliko jotain muuta? Ei todellakaan. Moi! Moi. Sori vielä se eilinen pusu. Ei se mitään. Vai häiritseekö se sua edelleen? Mä näin äsken Iidan. Se sanoi, että sä olisit ihastunut muhun. Ehkä se oli sittenkin huomannut meidät yhdessä Jimin keikalla. No se sanoi muutakin. Ai mitä? Että se on huomannut, että sä oot katsellut mua pidemmän aikaa silleen. Onko se totta? Oot sä ihastunut muhun? Miksi sä juokset pakoon, jos sä et oo ihastunut muhun? Iida oli siis oikeassa. Joo. Sori kun mä en kertonut aikaisemmin. Mä luulin, että sä pidät mua vaan hyvänä jätkänä, etkä mitenkään poikaistava materiaalina. Mitä sä siinä virnuilet? Vitsi sä oot helppo. Enhän nyt suhun kävis kuumana. En mä niin idiootti oo, että mä ihastuisin tyyppiin, joka kuolaa pissisten perään ja esittää homoa. No, mutta sä käyttäydyt tosi oudosti. Ite oot outo. Sä halusit, että me esitetään jotain rakastuneita. Ja vaan siksi, että Iida tulisi mustasukkaseksi. Se nyt meni vähän överiksi. Susti musta nyt ei ikinä tulisi mitään paria.